jo tänään iltana. No niin, nyt on 3 miestä. Tässä päästään kohta kokkeilemaan. Katsotaan mitenkä Valametin käypi tässä. Tämä on niin suosittu laji, että tosiaan yleisö tuli äsken pyytämättä. Eikö sitä taas toisenkin kertaa, mutta ilman muuta. Nyt saattaa vetää niin paljon kuin jaksettaa. Sinä annat merkin. Kyllä. Siitä lähdetään sitten. Olisiko nämä Siro ottaa mun? Kuka se Siro on? Se on minun hevonen. Sinun hevonen? Jaha. No sovitaanko niin, että tuota ensi kerralla sitten? Huomiseksi tuon sen. Etkö tuo? Niin on se kyllä ilkeä Suka Valametti särkä. Jää tyhjäkäyntiä. Tyhjäkäynnilikö lähdetään? No niin, lähdetäänpä sitten siitä liikkeelle. Katsotaan mitenkä... Kato. Ei, kyllä se vain jakso tuo 3 miestä nykäistä. No niin, vapaaehtoisia, 2 miestä lisää sieltä nyt. Siitä herra kuule siitä, tulehan mukaan. Entäs juniori siitä, tuoppa vetämään tuo. Aivan loistavaa, hieno homma. Sieltä vähän vanhempi herrasmies, ole hyvä. Elää kahtelet taakse, kun eteenpäin pitää elämässä kahtoa ja taaksepäin. Sulla on kamerasi. Isko se sätkä poikkeen ja olet tullut tähän vänkärissä. Nyt on asenne kohdalla. Tuosta annetaan ylimääräiset apuloidit. Kaveri lopetti tupakapolton tänä päivänä. Aivan loistava juttu. No niin, katsotaan vaan sitten miten tässä käy. Jukka, onko siihen valmiina? Anna mennä! Ajaa. Tuolla on tuollainen nytkytystekniikka tuossa. Kyllä tarvitaan vielä näköjään 1 ukko lisää aina. No niin. 1 vapaaehtoinen lisää. Sieltä. Tule mukaan. Sinä just, älä kahtele, älä riikulle taakse, kun onko nämä savolaiset miehet tämmöisiä ujoja? Ajateltiin, että kun ilta tulloo, kun otetaan vähän parit naarettavat, niin heti ollaan kyllä. No niin, katsotaanpas nyt. Ja vetoja, Jukka, pane kaasua. Kyllä, se vielä yhtä huutas tähän. Sieltä penkistä. Tulepa tänne, tule mukaan. Annetaan ylimääräiset apuloidit herralle sieltä. Aivan loistavaa. No niin. Nyt siinä saattaa Valametille vielä huomioon. Ja ajulla päälle juttu. Anna mennä. Kyllä se on. Ei, kyllä se vielä veti. Kyllä se. Vielä 1. Haastappa kaveriksi sieltä joku. No niin. No niin, nyt meillä on 8 miestä. Tässä tulee jo kilpailu epävirallinen ennätys, Jukka. Ootko valmiina? Anna mennä. Tee parhaasi. Pistä 4 vetoa päälle. Ja kyllä se nyt on uskottava. Kyllä se on nyt uskottava. Apuloidit kaikille näille herrasmiehille, jotka oli mukana. Kiitos paljon. Erittäin paljon kiitoksia ja kiitos hevosmiehille kanssa. Muista ottaa se hevonen huomenna mukaan. Ja annetaanhan myö apuloidit vielä totta kai Jukka-pojalle ja Valametille. Kesäistä musiikkia kuullaan jälleen sieltä lautahilta. Tuo eri pojat tarjoille musiikkia ja palaamme taas tuota aiheeseen. Vastaatteko kilpailuun on sitten tuossa kello 14 sieltä Partasen Erkki tulee kertomaan viimeisimmät niiksit, kuinka oikea-oppisesti vasta tehdään. Näin. Ja täällähän on